Ja me lähdetään liikkeelle. Keskata lähtee Ikäheimonen sisäpuolelta. Rajalla. Pyörillä siellä niin pyörillä karkeen Mäkinen. Mäkinen menee ykköspaikalle, kun lähdetään alakaarteeseen. Ja Rajala on kakkospaikalla, Välimäki kolmantena. Sisäpuolelta on tulossa Ruoppa ja Ruoppa vetää itsensä siellä kolme. Näin Välimäki nelospaikalla. Vaan onko enää niin on Ruoppana viimeisenä. Ei ole Välimäki nelosena, vaan sieltä tulee Ikäheimonen. Ikäheimonen loikki nuo välikot taustalta. Näin lähdetään jälleen liikkeelle Mäkisen komennossa viimeisille tai oikeastaan kahdelle kierrokselle. Mäkin ajautuu leveämmäksi ja Jonttu kuittaa armotta ja nyt on Ruotta vielä luomassa itsensä. Mäkinen lyö oven kiinni, nyt ajautuu Mäkinen takakarkkaan leveäksi ja Ruoppa aivan imussa kiinni tuonne takakaarteeseen. Mäkinen edelleen nousee ja pitää siellä kaksi, Ruoppa kolmantena. Nelospaikalla on Välimäki ja nyt Ruoppa laitutetena, vaan Koski tulee sieltä ja nousee sijalle viisi. Rajalla kärjessä Mäkinen kakkospaikalla, kolmantena Ruotta, neljäntenä on Välimäki, viidentenä Kuoppala, Koski kuudentena, seitsemäntenä Honkala ja siellä kahdeksan Ikäheimonen. Jonttu tulee voittamaan kaikella todennäköisyydellä, koska sen sijaan kakkoseksi on noussut Ruotta. Saataa tosi pahasti Honkalalla on sitten ajot ajettu tasan tarkkaan tänä päivänä. Tuolla puolikierrosta on enää matkaa ruutulipulla ja näin. Sieltä renselit aukeaa, penselit ei suurempaa hätää. Otetaan vielä pölytolkapäältä pois ja näin. Honkala nousee autosta ja kaikki kunnossa velkoisesti. Kaukavoittava on nyt numerolla yksi. Joni Pekman Rajala, onneksi olkoon päivän kakkonen. Timo Ruoppa, Jumen UA. Tukkinaksi Fiatilla on päivän kolmas, 102 Mäkinen. Ja Mäkinen saa sitä varmaan olla tyytyväinen. Janne on tehnyt hovean nousun C-finaalista B-hän. B-stä A-hän oli meidän sen UA seuran retureisi VV-kalusto. Päivän kolmas oli nähdäkseni, neljäs oli Välimäki, kyllä vain Välimäen auton numero. Pasi Välimäki siis 7-5 oli tuossa.